Pääsiäisestä sitten juutalaisen kuvion mukaan, eli ensi tiistaina, kun on täydenkuun aika, niin todellakin niin juutalaiset perheet viettävät Seider Ateriaa, ja Seider Ateria siellä varmaan... Täällä nimittäin on matsaleipää, joka on siis vehnäjauho. Ole ylistetty sinä, Herra, meidän Jumalamme, maailman kuningas, joka olet pyhittänyt meidät sanallasi ja olet käskenyt meidän sytyttää kynttilät sabatiksi. Jumala loi valon maailmaan, ja se tarkoittaa tämä ensimmäinen kynttilä. Sitten siellä on näitä messiaanisia juutalaisia, jotka sanovat, että todella ei ole sua ataporha, on lammata porha sabat. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet maailman valo ja sinä olet sabatin valo. Sitten teillä on siellä tarinaa, seinun melecha olan, hamotsi lehen mincha aares. Ylistetty olet sinä Herra meidän Jumalamme, maailman kuningas, joka annat maan tuottaa leipää. Ja sitten tämä laitetaan sillä tavalla, että otetaan pikkusen leipää suuhun. Ja sitten siunataan viini, joka teillä siellä on. Varuskaa tarjona elokeinun melekka oman. Varaa jain etsim. Ylistetty olet sinä, Herra meidän Jumalamme, maailman kuningas, joka luot viinipuun hedelmän. Lapset siunataan vaimon kanssa ja tosiaankin niin
Tämä kuuluu tähän teemaan.